Emplu joku ne taas älä nyt aloitetaan pelaamaan. Joo, kuule. Täällä on kuule possu joku, eikö possu, mikä se nuolekka. Urban jotenkin kumminkin. Pussu. Taas tää menee tällä surkeasti tää peli, aina sama juttu kun mä sanoin. Ja sitten osuu tosta noin ja huvi meni, hiku oli hauska. Sano säkin nyt jotakin siellä vierri ihminen. Ja tuossa kuule tuo Jonne tuo sunkaan. Tuo keskikone Jonne. Ei se olekaan keskikone Jonne, kun se on kuule iso jonttu. Ei tässä mitään iso jonttu. Tuossa väittää, että tuo on iso jonttu. Sinne meni. Ei kun iso jonttu, morjesta. Iso jonttu. Oi nyt pitää vaihtaa asettaa äkkiä vähän parempaa. Sinne meni takaa. Sinne meni etu ja meni vielä yksi jätkä. Tää taas pieriskelee tää. Kaavi tumpaa. Lainaa ne! Hiljempaa. Tää mökyllä taas pelaillaan joo. Piti tehdä tänään video. Ei huvittanut edes kaivaa assista. Kattokaa niin! Toi menee toi mallukka tulee tosta. Eikä se ikku ittenänsä. Kosketkaa koko näyttää. Ja iso jonttu voi todistaa. Ei todista. Joo, ei se todista mitä se ei osaa todistaa. Lännikala. Suomeksi on. Ei osaa todistaa. Älä käärittää peukua. Ei se nyt niin ei se nyt niin kuuluisa olla tällaisen vierestä se ihmisen vierestä. Hei mikä tuossa on länni? Ai jumalautas. Eikä tuossa on länni. Tää on hyvä vaan se tappaa ykkösestä varmaan siihen. Se meni siihen. Joo, lainaa ne. Tää on paras video mitä voi ikinä tehdä. Ja tässä on joku rillihuurikin vieressä. Ui vähän päättää perässä. Tää on paras peli mitä ikinä tehdä. Sanokaa jos haluatte tätä lisää, koska mua huvittaa tehdä tästä surkeetaa peliä. Iso joku sanoo, että onpas hauskaa. Eipä. Ei se oo iso juttu, se on rillihuuru. Joo, kumminkin. Kattokaa kuule pussu pelailee. Joo, kattokaa pussu pelailee. Se on mun pikkuveljen. Pelää! Se piti olla possu. Nyt se ei jaksa vaihtaa sen kanavan nimeä, koska vauva. Oikeesti vähän sinne ja sinne hiljaa. Välttäisikö sitä on kääntyä? Kärsytä. Kun mä pyöritän niitä. Niin Kossi aina sanoo, että Pyöritä peiloo kakkoset. Teiri. joo. Ei kyllä kannata pyörittää. Kannattaa nopeet pyörittää. Pääsee 42 roundilla. Niin joku sun kaveri, joku Jonne. Kuka Jonne on? No eikö sä tiedä, se on se laulaja, kun laulaa siikin. Tiimak. Ei kun ei se kyllä Tiimak. Joo, mä hävisin ekan pelin kuulkaa. Joo no, se olis Emplu jokunen taas täällä. Morjesta! Sano käydä sinnekin vie siitä. Tää on